tämän puheen otsikoin Jeesus täynnä armoa ja totuutta. Hätän Johanneksen evankeliumin alusta. Ensimmäinen luku, ensimmäinen jae, siinä sanotaan, että alussa oli sana, sana oli Jumalan luona ja sana oli Jumala. Johannes lähtee kirjoituksen ihan sieltä alusta alkaen. Siellä ennen kuin oli mitään muuta, oli vain sana, ja se oli Jumalan luona, ja se sana oli Jumala. Sitten psalmi 119-160 sanoo näin, että sinun sanasi on kokonaan totuus, ja kaikki sinun vanhurskaat päätöksesi pysyvät iankaikkisesti. Se sana, mikä alussa oli Jumalan luona ja joka oli Jumala, on kokonaan totuus, niin kuin psalmin kirjoittaja kirjoittaa. Sitten Johanneksen evankeliumin edelleen ensimmäisestä luvusta, sen 14-17 jae, sanotaan, otetaan vain tuon 14 jae. Sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme. Me katselimme hänen kirkkauttaan, sellaista kirkkautta kuin ainusyntyisellä pojalla on isältä. Ja hän oli täynnä armoa ja totuutta. Itse sana, mikä oli Jumalan tykönä, se tuli lihaksi, asui meidän keskellämme, näin Johannes kirjoittaa tässä. Ja katselimme hänen kirkkauttaan, sen kaltaista kirkkautta kuin ainutsyntyisellä pojalla on. Ja sitten tämä hyvin tärkeä lause. Hän oli täynnä armoa ja totuutta. Miten tämä vaikutti sitten Jeesuksen elämässä? Miten se tuli ilmi, että hän oli täynnä armoa ja totuutta? Siitä mä nyt jotakin haluaisin tuota esille. Otan vain yhden kertomuksen. Se tulee esille monessa kertomuksessa, mutta nyt en lähde kovin pitkälle niitä ajatuksia viemään eteenpäin, vaan yksi kertomus, pysytään tässä Johanneksen evankeliumissa. Ja siellä kun lehtiömaja juhlaa vietettiin luvussa 7, siitä kerrotaan. Ja 37 ja 38 jae siinä sanotaan näin. Juhlan viimeisenä suurena päivänä Jeesus nousi seisomaan ja huusi. Jos jonkun on jano, tulkoon minun luokseni ja juokoon. Joka uskoo minun niin kuin Raamattu sanoo, hänen sisimmässään juoksevat elämänveden virrat. Minä käytän nyt tässä Raamattu kansalle käännöstä. Niin kun hän oli nämä sanat siellä lausunut, huutanut ne, niin kuin tässä sanotaan, että Juhlan suurena päivänä nousi seisomaan ja huusi. Hän oli nämä sanat sitten huutanut, niin se aiheutti kansan keskuudessa erimielisyyttä. Toiset olivat sitä mieltä, että no nyt on rohettaminen ja mahtaako hän olla Kristus. Ja toiset olivat sitä mieltä, että ei Kristus tule Galileasta.
fariseukset ja kirjanoppineet lähettivät temppelipalvelijat sitten sinä Jeesuksen luokse ottamaan hänet kiinni. Ja kun he palasivat, niin täällä sanotaan näin, että 45. jae, viiva 48. Kun temppelipalvelijat palasivat ylipappien ja variseusten luo, nämä kysyivät heiltä, miksi ette tuoneet häntä? Temppelipalvelijat vastasivat, ei koskaan ole ihminen puhunut sillä tavoin kuin hän. Variseukset vastasivat heille, onko teitäkin johtettu harhaan? Onko kukaan hallitusmiehistä uskonut häneen tai kukaan variseuksista? No, Nikodemus siinä sitten yritti hiukan puolustaa Jeesusta. Hän, joka oli käynyt Jeesusta tapaamassa jo aikaisemmin. Niin hän sanoi näin, että niin Nikodemus kysyi variseuksilta, Nikodemus, yksi variseuksista, hän joka aikaisemmin oli käynyt Jeesuksen luona, sanoi heille, eihän meidän lakimme tuomitse ketään, ellei häntä ole ensin kuultu ja saatu tietää, mitä hän on tehnyt. Niin he vastasivat hänelle, et kai sinäkin ole Galileasta. Tutkija näin, ei Galileasta nouse ropeet. Siinä sen jälkeen he itse kukin lähtivät siitä ja menivät kotiinsa ja Jeesus meni Öljymäelle rukoilemaan. Sitten siellä variseukset ja kirjanoppineet olivat punoneet juoneet, että nyt kun he tulevat Jeesuksen luokse, niin he saavat Jeesuksen ansaa. He saavat syyttää Jeesusta. Täällä sanotaan 8. luvun toisessa jakeessa näin, että varhain aamulla hän saapui taas temppeliin. Kaikki ihmiset tulivat hänen luokseen ja hän istui ja opetti heitä. Tuo variseusten juoni oli nyt valmiina ja siellä sanotaan sitten 3. jakeessa näin, että silloin kirjanoppineet ja variseukset toivat hänen luokseen aviorikoksesta tapahtun naisen. He asettivat hänen väkijoukon keskelle. Ajatellaan nyt tätä naista, joka oli avirikosta tekemässä ja oli saatu kiinni siitä ja nyt hänet tuotaan väkijoukon keskelle, asetetaan siihen kaikkien nähtäväksi. Miltä mahtaa tuntua tästä naisesta nyt tässä tilanteessa? Hän ei voi millään itseään puolustaa. Kaikki näkevät, kaikki tietävät, mitä hän on tehnyt. Ja nyt variseukset jatkavat näin, kun he olivat asettaneet sen keskelle väkijoukkoa ja sanoivat, opettaja, tämä nainen on tavattu itse teosta aviorikosta tekemästä. Mooses on laissa antanut meille käskyn kivittää tuollaiset. Mitä sinä sanot? No variseukset, kirjanoppineet eivät itsekään noudattaneet nyt lakia. Mihin he olivat jättäneet sitten sen miehen, jonka kanssa tuo nainen oli tuo aviorikoksen tehnyt. Sillä Mooseshan oli käskenyt, että jos
joku tavataan aviorikos tekemästä, niin sekä mies että nainen on kivitettävä. Mutta eivät ne tuoneet sitä miestä sitten siihen. No, he kysyivät Jeesukselta siihen, että mitä sinä sanot. He tekivät tämän siksi, ei tämän naisen takia niinkään, vaan Jeesuksen takia. Siksi, että nyt he saavat Jeesuksen ansaan. Siellä sanotaan kuudennessa jakeessa sillä tavalla, että näin he sanoivat pannakseen Jeesuksen koitokselle ja päästäkseen syyttämään häntä. Mutta Jeesus kumartui, kirjoitti sormella maahan. Heidän tarkoitus oli, että saadaan Jeesus nyt syytöksen penkille. Sillä jos hän olisi antanut luvan kivittää, niin nämä variseukset olisivat vieneet sen Rauman vallan edustajien eteen, koska siihen aikaan eivät saaneet juutalaiset langettaa kuolemantuomiota. Se kuului Rooman viranomaisille. He olisivat saaneet vietyä Jeesuksen sitten Rooman viranomaisten eteen. Ja jos hän ei olisi antanut kivittää tätä naista, niin he olisivat syyttäneet sitten Jeesusta lain rikkomisesta ja vieneet hänet suuren neuvoston eteen. Mutta Jeesus ei sanonut yhtään mitään näille variseuksille, vaan kirjoitti sormella maahan. Mitä hän sitten kirjoitti, sitä ei Raamattu kerro. Mutta ehkä hän kirjoitti sen, mitä sanotaan Jeremia 17:13. Siinä sanotaan näin, että Herra, sinä Israelin toivo, kaikki, jotka sinut hylkäävät, joutuvat häpeään. Jotka lähtevät luotasi pois, ne kirjoitetaan tomuun, sillä he ovat hyljänneet Herran elävän veden lähteen. Joku muu on sanonut siitä, että ehkä hän kirjoitti aviorikosta koskevat lainsäädökset sinne, että sinne piti tuota sitten molemmat, eikä vain toista osapuolta. Mutta kun he toivat tämän naisen Jeesuksen eteen, he itse eivät ymmärtäneet, että nyt he tulivat totuuden eteen. Sillä Jeesus on täynnä armoa ja totuutta. Nyt nämä kirjanoppineet variseukset eivät ymmärtäneet tätä, että he itse joutuvat nyt totuuden eteen. Ja kun he toistamiseen kysyivät, häneltä, hän suoristautui ja sanoi, joka teistä on synnitön, se heittäköön ensimmäisenä häntä kivellä. Siis Jeesus antoi luvan heittää kivellä. Ja taas hän kumartui ja kirjoitti maahan. Huomaa, mitä tässä sanottiin. Joka teistä on synnitön. Se saa heittää ensimmäisellä kivellä. Miltähän mahtoi tuosta naisesta tuossa hetkessä tuntua? Jeesus antoi luvan heittää häntä kiveellä. Ja tuo nainen ajatteli varmaan, että nuo, jotka niin pikkutarkasti noudattavat lakia,
tai ainakin yrittävät noudattaa. Totta he ovat puhtaita, totta he ovat synnittömiä. Kohta tulee kiviä hänen niskaansa. Varmaan tuo nainen oli kauhuissaan ja sulki silmänsä, odotti, koska ensimmäinen kivi tulee häntä kohti. Mutta niitä kiviä ei vaan sitten tullut. Hän kuulee vain askeleiden ääniä, jotka menevät kauemmaksi ja kauemmaksi. Yhdeksännessä jakeessa sanotaan sitten näistä variseuksista, miten he käyttäytyvät. Kuullessaan Jeesuksen sanat, he lähtivät pois toinen toisensa jälkeen, vanhimmasta alkaen. Jäljelle jäi ainoastaan Jeesus ja nainen, joka oli hänen edessä. Tässä Raamattu kansalle ja myöskin kirkkoraamatun tässä uudessa käännöksessä siitä puuttuu tuo lause, jossa sanotaan näin, että kuullessaan Jeesuksen sanat, heidän oma tuntonsa totisti heitä syylliseksi. He lähtivät pois. Raamattu kansalle ja myöskin siinä kirkkoraamatussa, niin se on alaviitteenä sitten tämä lause. Vanhemmassa käännöksessä kyllä on siinä ihan jakeet mukana. Kun he kuulivat sen, että synnitön saa heittää ensimmäisellä kivellä, he ymmärsivät, että ei hekään ihan synnittömiä. Heidän oma tunsonsa todisti sen, että hekin ovat syyllisiä. Ja he lähtivät pois. Ja ajatellaan nyt, että kun sanotaan, että he lähtivät pois. Ja mitä sitten sanottiinkaan siellä Jeremia 17 ja 13. Kaikki, jotka sinut hylkäävät, joutuvat häpeään. Jotka lähtevät luotasi pois, ne kirjoitetaan tomuun, sillä he ovat hylänneet Herran elävän veteen lähteen. Nämä variseukset ja kirjan oppineet joutuivat totuuden eteen. Heidän täytyy tunnustaa, että hekin ovat syntisiä ihmisiä, mutta he eivät jääneet hänen eteensä, että olisivat saaneet armon, sillä Jeesus on täynnä armoa ja totuutta, vaan he lähtivät pois. Ja nyt tämän sama asia koskee meitä kaikkia. Silloin kun me koemme, että me olemme syntisiä ihmisiä, niin miten me sitten suhtautuimme tähän asiaan? Lähtemmekö me pois? Vai jäämmekö me siihen odottamaan, että saamme armon Herran kasvojen edessä? Tuo nainen, joka oli syytettynä ja näkee, että kaikki olivat lähteneetkin pois, kun hän avaa silmänsä, sikäli kun hän silmänsä kiinni oli pistänyt, mutta minä itse henkilökohtaisesti ajattelin näin, että hän laittoi silmät kiinni ja odotti niitä kiviä. Mutta kun niitä ei tullutkaan, niin hän sitten avaa silmät, näkee, että ei siinä olekaan muuta kuin Jeesus. Ja nyt tällä naisella olisi täysi oikeus ollut lähteä siitä pois. Mutta hän ei lähtenyt. Hän jäi odottamaan. Mitä Jeesus sanoo hänelle? Jeesus suoristui ja kysyi, nainen, missä ovat sinun syyttäjäsi? Eikö kukaan ole sinua tuominnut?
Hän vastaa, Herra, ei kukaan. Niin Jeesus sanoi hänelle, en minäkään sinua tuomitse. Mene, äläkä enää tee syntiä. Ajatellaan, kuinka suuri on Jeesuksen armahtavaisuus tätä naista kohtaan, jolla ei ollut mitään, millä hän olisi itseään puolustunut. Niiden kaikkien ihmisten nähten hänet oli tuotu siihen kaikkien nähtäväksi ja kaikki tiesivät, mitä hän on tehnyt ja minkälainen hänen menneisyytensä on. Ja nyt Jeesus sanoo, eikö kukaan ole sinua tuominnut. Ja hän vastaa, Herra, ei kukaan. Niin Jeesuskin sanoo sitten, että en minäkään sinua tuomitse. Mene, äläkä enää syntiä tee. Kuinka suuri on Jeesuksen armo. Hän on täynnä armoa ja totuutta. Hän ei missään tilanteessa totuudesta tinkinyt yhtään, mutta hän armahti syntistä ihmistä, joka katui syntiä, joka jäi hänen eteensä odottamaan, mitä hän sanoo. Ei se, mutta ne toiset, joista sanotaan, että he menivät, lähtivät pois itse kukin vanhimmasta nuorimpaan asti, eivät jääneet odottamaan armoa, vaan heidän oma ylpeytensä ajoi heitä pois Jeesuksen luota. Mitenkä meidän kohtalamme on? Mä toivoisin, että sinäkin, joka nyt katselet tätä videon pätkää, niin voisit jäätä hänen eteensä ja kokea, että hänellä on paljon armoa, paljon anteeksi antamusta. Hän on täynnä armoa ja totuutta. Ei hän totuudesta tingi yhtään, vaan hän sanoo, että mene, äläkä enää syntiä tee. Rukoilemme hetki. Herra, kiitos sinulle, että sinä todella olet armollinen jokaiselle, joka Herra tulee sinun eteesi ja tahtoo, Herra, odottaa, mitä sinä sanot, Herra. Kiitos sinulle, että sinulla on paljon anteeksi antamusta ihan jokaiselle. Herra, kiitos sinulle, että sinun henkesi, Herra, saa vaikuttaa, Herra, tekemistä ja tahtomista, kääntymistä sinun puoleesi. Aamen.